Siis, katsokaa kuka täällä on. Keiri, musta tullaan. Suski on saapunut tänne PK-seudulle ihmisten keskelle. Ja niin kuin meidän oli ihan pakko pistää hyntyt yhteen ja kuvata pieni videopläjäys teille. Tänään me ollaan molemmat ilman meikkiä kauniina täällä istutaan, niin kuin näette. Me ei aiota tänään kuvata Get Ready With Us-videota, vaan me kuvataan Get Ready Like You Do. En tiedä mikä tän nimi on. Make It Vaihtoon. Make It Vaihtoon, kyllä. Siis me tänään kuvataan video, missä me vaihdetaan Make It päittäin. Mä meikkaan niin kuin Suski meikkaa ja Suski meikkaa niin kuin mä meikkaan. Ja tarviiko lisätä? Suski on kootti ja mä oon tällainen fake glamour bimbo. Voi sanoa, että tästä tulee varmasti mielenkiintoista, koska meidän on siis itse meikannut tuollaista tavallisempaa meikkiä tai semmoista Henry-tyylistä meikkiä, niin ikinä varmaan. No mutta, lähdetään tunnusta toimeen, koska niin kuin ei tässä nyt enempää esittelyä tarvii. Niin kuin hän on Suski, aika paha lapsi. Jos et tiedä, niin käy purkkaamassa. Ja ruvetaan meikkaamaan. Meihin näytetään kuva tässä välissä nyt ennen kuin me päätettiin, että me kautta niin kuvat toisillemme silleen niin valmiiksi, että niin kuin me tiedetään mitä me tehdään. Suski lähetti mulle kuvan, minkälaiseksi hän haluaa minun meikkaavan. Se on tämä tässä. Mä laitan sen tähän näyttöön vielä isompana, niin näette. Ja tässä näkyy sitten se kuva, mikä Henry haluaisi minun toteuttaa. Innolla odotan tätä lopputulosta. Siis toi on silleen niin ihan ok, helppo toi meikki, tiedätte. Ok, helppo, joo kyllä. Mutta on silleen yksinkertainen, koska tossa on basically vaan niin kuin oranssin ruskea smoothie. Oh my god, sä tarvitset paletin. Siinä mä tein sen. Basically kokonaan. Siinä riittää toi tumma ihan hyvin. Sulla tulee nyt mustaa. Oh my god, mekin asteltiin tänne, mutta siis puhuttiin pinkeistä. Mä nyt ihan häikäämättä vaan dippaan itseni tänne. Siis pinkeistä luonväreistä. Ja mä olin sitä mieltä, että Jeffree Starin pinkki luonväri on pinkeä, mitä mä olen ikinä nähnyt. Tää, mikä on Beauty Killer. Se on niin väärin. Joo, ja siis niin, nyt mä niin kuin näen tämän, miksi se on väärin. Beauty Killerin pinkki on siis tää Star Power tuolla ylhäällä. Toi on pinkki, mutta se ei ole, niin kuin, se ei ole semmonen shokkipinkki. Tämä pinkki on niin maan saatanan pinkki, että pinkin pää saa ettiä. Tää on niin kuin siis tähän Jeffreyhin verrattuna, tää on niin kuin, Jeffrey on niin kuin poskipuna. Period. Niin kuin, tämä on pinkki, ei tuo. Yes, mä olen käynytkin oikeassa. Siis kyllä, ehdottoman oikeassa. Mua myös huvittaa se, että Suskilla on tässä pöydällä siis niin kuin 2 pussukkaa, kun mulla on tässä 4 purkkia siveltimiä ja 14 pussukkaa ja kasottain kaikkea. Hehehe. Ja nämä on käytännössä minun kaikki meikit, 3 meikkipussillista. Se ei ole mun kaikki. Mut joo, eikö haluta meikkaamaan? Mä niin kuin, me joudun peittää kulmakaulat, koska Suskin kulmakaulat on vähän hardcoremmat kuin mun. Mietin tätä videon varten on kasvattanut näitä mun kulmakarvoja ja täytyy niinku siis seuraa, että tota miulla on niin vittuuleet jo siitä, että ai nyt kun susta tulee luonnollinen. Joo, että niinku se ei vaan pois. Mut täällä on nyt selvästi tarkoitus. Se oli tarkoitusta varten, koska ei, siis jos ei oo mitään luonnollista kulmakarvaa alkuaikaan, niin on ihan sikaa hankala piirtää mitään. Siis se on oikeesti totta, se on oikeesti hankalaa. Mut mä nyt teen silleen, että mä itse niinku pyyhin alkoholilla mun kulmakarvat, että niistä lähtee kaikki rasvat pois. Niin mä toivon, että mun kosmetologi ei katso tätä. Mä harvemmin peitän kaikki mun kulmakarvat. Musta tuntuu, että mä jätän ihan vähän tähän alkuun. Haetaan sinne vähän paksummat. Oh my god, mä rupeen heti on niin kuin siinä laitaan matalin. Ei karvoja. Mulla on itsellä se perimmäinen syy, miksi mä yleensä aina ajan kaikki kulmakarvat pois, on se, että kun ne kasvaa niin lähellä tota omaa silmää. Sitten niinku, tää on niin raskas toi luomi. Mut sulla on näitä raskaat luomet. Kyllä, siis tosi raskaat. Silleen kun mulki on kuitenkin raskaat luomet. Mä en vähän liittaan silmiä, mut kaakumatainen perus. Näyttää niinku ois koko ajan hirveen vihainen. Joo. Mut tiedätkö sun kulmakarvat ei oo ollenkaan vihaiset? Ei oo. Siis oikeesti mun kulmat tulee varmaan näyttää siis riisipuurolta tän jälkeen. Joten antakaa minulle anteeksi. Oot sä yleensä peittänyt hirveen monesti kulmakarvoja? Oon mä parin kertaan peittänyt kulmakarvot jonkun meikin takia. Niin kun mä aina puhun tästä kaikille, koska niin kun mun mielestä siis niin kun ns. Paskinta meikkivideon kuvaamisessa on siis se, että sä oot kunnon musiikkia samalla. Se on kyllä totta. Yleensä aina normaalisti jos meikkaan ja joku semmonen baarin lähtö jumputus taustalla tai kuvasta. Joo. Ja sieltä mä aamulukin aina kuuntelen siis niin kun tosi kovallakin musiikkia niin kun aina kun mä meikkaan. Se on jotenkin rauhoittavaa tai jotenkin sellainen olla täämmöllinen tarkoitus. Siis mä yllätyin, puhuttiin Suskinkaan musiikista. Ja niin kuin, mä sanoin Suskille, että Suski kuuntelee joko jotain tosi diippiä, sellaista ei diippiä, vaan siis tosi tällaista niin kuin HC-ta musiikkia, sellaista niin kuin heavy-räjäyttelyä. Mut sit kävi ilmi, että mehän tykätään samanlaisesta niin kuin diskojumputuksesta. Joo, siis ehkä aika harva tulee ajatelleeksi sitä, että jos näyttää niin kuin synkältä tai kootilta, niin et vois kuunnella munkinlaista musiikkia. Jos näin se on vähän sääli. Vai se varsinaisesti se ulkonäkö ei rajoita mitään, vaan niin kuin, se on vaan se semmonen raami, mikä se säleikki haluaa asettaa. Mut mun mielestä se on taas silleen, että mä kyllä mietin silloin, kun me luettiin tästä asiasta keskustelua, koska sulla on kuitenkin vähän noin saipelakootti tyyli.
niin kuin jokseenkin. Mä en todellakaan tiedä kaikkia alamaailmoja, että correct me if I'm wrong. Joo, niin tota, Cyberpunk kuitenkin kuuntelee sellaista niin aika syvää, sellaista oikein niin industrialogia, sellaista jynkytystä. Joo, ja kun se loppujen lopuksi niin tommonen joku cyberkootti, se semmonen agrotekki EPM, niin ei se hirveen kaukana oo tämmöisestä niin normaalistakaan diskojytästä loppupeleissä. Se ei on vaan, se on vaan pikkasen ehkä semmoista synkempää paikkapaikkoja. Siis missä me nähtiin ne kankeen? Tupekonissa. Viime vuonna? Joo. Siis Tupekonhan tapahtuu nytten. Sen niin. Sen takia suskin on nyt täällä Pekosella pyörimässä, koska Tupekon. Mä niinku pidän tätä peiliä varmaan tässä näin, ettei ette näe yhtään mitään. Et silleen, et vau, kattokaa kun me meikataan. Me tein varmaan kaiken niinku ihan väärässä järjestyksessä siitä, että sen takia kun ite tottuu just tällä. Mun mielestä meikissä ei oo koskaan oikeeta ja väärää järjestyksestä. Tai niinku, mun mielestä meikissä ei vaan oo niinku oikeeta ja väärää järjestystä. No joo, niin jokaisella on varmaan se vähän oma tyyli tehdä sitä. Oma karmus tulee niinku kulmakarvaton. Tää on aina yhtä jännittävää. Mä oon peittänyt kulmiin pitkiin aikoihin, että saa nähdä kuinka järkyttävät niin kun setit tästä tulee ilmoille. Siis käytit siihen kaikkia näitä sävyjä? Kaikkia tiedetään. Mä käytin niinku luomivakoon muistaakseni tota. Ja sit tolla mä syvensin ja tolla mä häivyttelin. Ja tota mä laitoin kulmaluulle ja sinne sisänurkkiin. Ja sit mä laitoin jotain näitä tunnelmiikin vielä. Et basically toi. Jahas, okei. Okay. Niin se on sikakiva kuvata kollabin. Mulla on oikeesti on kuvannut Jannen kaa kollabin ja Teemun kanssa ja niinku that's about it. Ja sun tota Suikun kanssa. Jaa. Mut mä oon kuvannut niitä tosi vähän niinku tällaisia. Ja kuvannut vaan Iinan kanssa. Mut Iina on ihana. Tuleeko Iina tupekoneen? Tulee. Ihanaa. Mun mielestä minä ostaa peruukit tätä varten. Totta. Se on tykkää jotenkin tästä väristä, niin annetaanko hetki tälle värille. Tää on niinku ihan sikakiva. Tää on tällainen niinku siis neon pinkki. Erittäin pinkki. Mut sen tykkään kun siinä on liivaa vähän täällä niinku välissä. Transition. Ja kaikki tiedätte, että Nätin Meikin salaisuus on hyvä häivyttely. Milloin tulee tämmönen vasta? Tää on hyvä alku. Ei mut oikeesti, siis niinku ton tyylinenhän se oli mullakin, että niinku... Joo. You do you, girl. Me huomaan itseasiassa sen, että me rupeaa automaattisesti tekemään tästä tällaista minun tyylistä, niinku, että me rupeaa vetämään sitä semmoista niinku... Mikistalainen. Joo, ihan siis vaikka... Siis oli ihan se vähän sen tyylinen tuossa kuvassa, mutta sitten kun mulla tulee automaattisesti tämmöinen niinku oma mallinen tuossa, kun on niin pitkään tehnyt aina samalla tavalla. Siis uskon. Mulla on vähän siis... Ainoa mikä mä oon psykedelisoittaa tässä on nää kulmat tässä meikissä, silleen, että mä oon aika varma, että mä oon kykeneväinen kaikkeen muuhun, mutta kulmakarvat, niin kuin... No se koin tehdä. Ja se on varmaan aika monellakin sellaisella, joka vaikka aloittelee koottityyliä, niin kaikista vaikea osa varmaan se, että saa niinku kulmista hyvän näköiset. Minun on pakko tehdä joskus minun omista kulmakarvoista erillinen video. Ne oli niin hirveet silloin aluksi. Oli, siis et uskokkaan, miten kamalat ne oli silloin ensimmäisenä vuosina. Ne oli niinku maailman ohuimmat siittiöt, jotka oli epätasaiset, mutta okei niinku... Et kulmakarvat on mun mielestä muutenkin se on, koska mun mielestä munkin kulmakarvat on ollut niinku tragic alussa. Joo. Mut niinku... No, se on aika kaikista vaikeeta, että niistä saa semmoista omaa tyylistä. Joo, koska nyt musta tuntuu, että mä oon niin kuin löytänyt sen mun tyylisen kulmakarvan niin kuin vasta. Ja kuinka on tämä meikki, nyt ollaan tehty ihan niin kuin 400 vuotta. Siis uskee, että oikeasti koko meikin tässä ajassa, kun mä oon niin kuin vasta kulmakarvoissa, mutta oikeasti nämä kulmat on psykoosi. Jokin tämmönen huta asia on tässä meikin kanssa, että mä en hirveästi jaksa aina yrittää, että se kyllä näkyypä sitä lopputuloksista. Mäkin olen. Joo, kyllä. Mä en malta odottaa, että minä teet kontouria. Niin kuin tää on niin kuin asia, mitä odotan eniten. Siis me on niin kuin maailman huonoin kontourissa. Just ennen kuin ruvettiin kuvaamaan tätä videota, niin me näytin Harrylle, kun olin tilannut uuden Gothic Contour paletin. Ja se lopputulos, mikä me sain sillä paletilla aikaiseksi, niin tuota... Mitähän me nyt kuvailisimme tää lopputulosta? Kaos. Se oli ihan hirveä. Siis se oli semmonen paletti, mistä kun laitat sen kontourvarin poskeen, niin sitä ei saanut blendattua yhtään. Ei niinku tipaa. Se oli vaan semmonen buff. Tähän kasa. Niinku. Kasa, kyllä. Kyllä. Mä otan niinku oranssia näiden päälle, koska mä en halua, että nää näkyy. Okei, riisipurot mulle täältä tullaan. Tässä tulee tämmönen tuska hiki, kun ei siis tiedä mitä tekee ja niinku miksi. Mulla on Revlonin Color Stay meikkivoide. Ja sit mä oon pörliä vähän suskeltu tällaista Manic Panic Cream Tone. Onks tää yksivärinen? Tää on Whitest White. Valkoinen. Mä otan sitä niinku lyhyen pumppauksen tähän sekaan, koska mä en usko olla enemmän. Ei riitä. Sitä pitää olla puolet ja puolet. No nyt saa riittää. Yes. Se on keskimäärin puolet ja puolet. Hyvä. Se ei riitä. Oh my god, musta tulee valkoinen. Niin. Ois se vieläkin valempi kuin tämä? No tuo on ehkä aika lähellä sitä sävyä. Me yleensä tykkään, että se on niinku, ei oo ihan paperivärinen, mutta kuitenkin sellainen niinku... Oh my god. Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? Siis niinku huettakaa antaa hetkiä silleen, että musta tulee alpiin. Mihin mä suostuin oikeesti? Mä vielä otin ihan supervaaleja meikkivoiteen niin käyttöön tai silleen, että tää on mulle vähän niinku turhan vaaleja. Oma kai mä tein tästä vähän tummempaa kuin tuosta edellisestä fiksatista.
Vau, onko me meikkitaiteilija? Mutta oikeesti siis suskimeikki on tällainen yleisesti ottaen kottimeikki on loppujen lopuksi oikeesti tosi simppeli. Niin on, eihän siinä hirveesti ole. Se on aina sama mallinen ja sit siinä on vaan vähän eri värejä. Kyllä tässä on pinkki tai musta. Joo, kyllä. Käytääks liivaa? Joskus. Hirmonen väriskaala vois näin sanoa. Joo, silleen täytyy varautua, ettei tule liikaa värejä. Joo. Ja, mutta se on ihan totta, että jos me joskus laitan sinistä meikkiä tai vihreätä meikkiä, niin ei ole siis yhtään semmonen niin kuin kotosalo. Mulla on sama. Mut mä yleensä käytän viileitä ruskeita tai lämpimiä ruskeita, niin joo. Se on niinku jompikumpi. Ja sit se on just vähän niinku, että mihin tottuu, niin sit se rupee tuntumaan niinku kaikista omimmalta. Mut se on vähän sama kuin, että jos laittaa niinku, sanotaan vaikka ton pinkit hiukset ja laittaa punaisen paijon päälle. Joo. Tiedätkö miten ne riitelee? Joo joo, mä ton ymmärrän täysin. Mutta taas mun mielestä se näyttää välillä ihan kivalta, kun on tietsä niinku viileitä ja lämmintä samoissa niinku meiningeissä mukana. No joo, se voi ehkä joillekin sopia, mutta just jos niinku vaikka hiukset on jotkut tosi semmoset niinku statement-väriset, niin sit ne yleensä antaa aika paljon sitä osviittaa, että mitkä värit siihen käy. Joo, mutta mut sanotaan, että just tonne silmänmeikissä mä tykkään käyttää silleen tosi lähekkäin olevia sävyjä, jotka on vähän viileämpiä ja vähän lämpimiä toisensa kanssa, niin silloin se on semmonen aika natissi. Mä nyt niinku elän toivossa, että mun Kat Von D:n concealer on tarpeeksi vaalea tähän hommaan, koska mä tarvitsen concealeria mun elämään tällä kyseisellä nanosekunnilla. Muun muassa löydetään. Oh my god, jes, tää on tarpeeksi vaalea. Mutta Kat Von D:llähän on valkoinen concealeri. Musta tuntuu, että sä voisit nauttia siitä. Joo, niin minä kuulun. Minä vaan tekin niin vihiä, että minä olen raskinut ottaa hyvää antaa. Itseasiassa, eikö on? Itseasiassa eyelineri. Mutta se on hyvä eyeliner. Mutta se, että niinku, minä olen vähän miettinyt, että onko niinku niin vörtti, että maksaa 30 euroa eyelinerista versus jos saa Tokmannilta 2 eurolla semmoisen ihan ok. Joo, I see your point täysin, koska mietin tätä itseään samaa. Koska nyksinkin lineri on ihan hyvä ja pätevä. Joo, mulla on se itse asiassa seuraavana testissä. Mutta niin kuin jotenkin, kun minä olen jumahtanut niin itse tähän eyelineriin, minä olen käyttänyt tätä kohta 6 vuotta. Mitä toi on? Dollarinkin tommonen eyelineri. Niin toi on korea. Joo, siis kun tuo on tosi ohuuta. Thanks. Tosi ohuuta semmonen niin kuin, siis älyttömän skarppi, kun tekee kulmakarvoja. Tää on oikeesti aika sharppi. Joo. Okei, mun täytyy ehkä pölliä sitä sulta vähän. Contourat Lessa Highlight, jollenkaan naama ikinä. Siis joo, tuota Jeffree Staria aina välillä tulee laitettu. Mutta se on oikeastaan ainut, mikä on niinku riittävän vaalea. Kun ne kontorsavit on kaikki ollut semmosia. Siis kaikki kontorit, mitä me on käyttänyt mun elämässä, ne on ollut niin lämpimiä, että me näytän ihan clownilta, kun me laitan niitä naamaa. Oikeesti siis mua stressaa niin paljon. Mä oon ikinä stressannut näin paljon meikin tekeminen. Kun mulla on itse mastermind kootti meikeissä, niin kun istuu vieressäni. Joo, erittäin. Just edellisellä sillä meikkiyrillä mä sanon koko kertaa, mä sanoin siinä editoissa sitäkin, että minä osaan meikata. Kohdataanko ehkä ole? Kyllä. Onko oikeesti? Joo. Niin. Mä olen onnistunut nyt. Tiedätkö muuten mikä on seuraava brokkis tossa naamassa? No. Kuinka korkealle ne pitäis niinku tehdä? Miehän yleensä piirrän ne vähän silleen, että menee niinku, että niinku nousee. Et ne ei laske ollenkaan. Niissä ei tuu sitä semmoista kaarta. Ja sit vaan ohjaa mua kohta. Kyllä, ruskisti vaan. Oh my god! En mä voi. Eyelinerilla, girl! Nautin tästä. Mä sleijaan näin ihan kuulut. Kattokaa mua. Juu, wow. Oh my god. No se on aika hyvä. Itse asiassa tuo malli on aika sama, mikä minäkin teen. Et jos siellä joku semmoinen aloitteleva kootti-ihminen katsoo tätä, niin struggle is real. Fuck my life. Miksi tää on noin ohut latvasta? Latvakärki, mikä toi on? Ei vittu! Tuo jotenkin levis, koska tapaan itteni. Mut oli tuossa niin saatanut hyvän mallin, niin katoa. Ja sit on... Tää on siinä semmonen. Mut kun tää on nyt... Mä voin vielä täyttää sen kohan sit. Noin. No ne. Onks kulmakarvat sulle tärkeä? On ne itse asiassa joo. Tai sillä, että kun niillähän säpi kuitenkin niin kehystettyä kasvoja, että jos on huono kulmakarvapäivä, niin tuntuu, että koko naama on niinku perseellä. Entäs sulla? On siis todella tärkeä, niin kuin kulmakarvat tekee, kirjannut tekee naaman. Joo. Kulmakarvat sähän mikasi sun faijan niin kootiksi yhdessä vaiheessa. Joo, niin miten. Se oli tosi hauska. Se oli kyllä aika villi video, voisi sanoa näin. Se oli aika uskomaton, että iskä suostui siihen ylipäätään siihen videoon. Mut oikeesti hyvä jota. Ootsä nähnyt sitä, mistä mun faija puhuu mun videon yli? Oo, se oli ihan sikahka. Siis muutin sua, olisit nähnyt oikeesti, faija oli ihan kriisissä. Se oli ihan siis, sehän oikeesti raivosi ja joi bissejä siinä välissä, kun se ei niinku vaan saanut sanoja niinku kasaan. Se, eikä! Mitä saatana mun pitää tästä sanoa? Mä olin sit, että en minä tiedä keksi jotain. Muistaakseni iskä oli vielä selvinpäin sillä videolla. Voitko kuvitella? Mut oikeesti meidän meikit nyt ei silleen niinku, toi poherutiini ei oikeesti edes eroa niinku toistaan. Molemmat sekoittaa kahdesta eri meikkivoiteesta oikean sävyisen meikkivoiteen. Sitä on oikein sun värinen vielä kaiken lisäksi. No eikä oo! Katsotte nyt. No on se, kun sä oot levittu koko naaman. Ja vitsi, sä otsaan ensin, ja sä asetat sen otsaan. No mä
että sä olisit epäilyt tuonne kulmakarvat. Muuten meidän nojaalle minun naamaan niin paljon, että menee koko meikkiä pilalle. Mä en kestä. Enää nyt. Hirveen vaikeeta yrittää meikata niin kuin joku toinen. Niin keskityn ihan niin 160 nyt tähän hommaan. Mä haluan tähän kyllä niin kuin elämääkin isommat rippset. Siellä pitää olla. Kehen paksut nuo kulmakarvat. Hirveen ohuet nää kulmakarvat. Se on sellaisia, sellaisia niin kuin goottitukättejä. Kyllä me itse asiassa ulkomaalaisia seuraa just esimerkiksi It's Black Friday, niin me tykkää se videosta. Se on jotenkin tosi sama henkinen kuin mie. En tiedä sanooko nimi mitään. Ei sano. Mä harvemmin olen venturannut tällaisilla aloilla. Tuo mä kyllä välillä katon tietysti niin oikeasti kyllä niin kuin goottimeikkivideoita, koska mun mielestä tää on meikkilajina tosi niin kuin erilainen kuin mitä mä teen. Niin nää on tosi mielenkiintoisia siinä mielessä. Niin, ehkä siinä on monestikin sitten, että just monet kootit tykkää niinku kokeilla kaikkea uutta. Että ne sitten niinku on niin rajojen ja raamien sisällä, vaan ne tykkää töhrätä just kaikkea epämääräistä naamaa. Ja mä näen taas, once again, mä näen tosi paljon samaa siinä, koska mä tykkään leikkiä naamalla. Mun mielestä yleisesti ottaen meikistä kiinnostuneet ihmiset tykkää leikkiä naamalla. Ja kun oikeesti tulee aika pitkälti samoihin asioihin kuitenkin sit loppujen lopuksi. Se on totta. Tai niin, samoja juttujahan siinä tehdään. Niin ja meikki on niinku loppupeleissä toki on aika samanmallinen varmasti kuin monet, mitä sekin joskus teet. On, se on, vaan niinku on. Vähän level up niinku sitten. Periaatteessa tummempi ja semmonen niinku... Kyllä, juuri näin. Siis nyt mä pääsen käyttämään kuuluisaa pinkkiä. Miks sun se, että mä käytän nyt vaan pinkkiä? Oliko sun liivaa tossa? Ei varmaan. On. Tätä siis niinku oliko sun siinä meikissä, minkä sä näytit sen mulle sen kuvan? On se yleensä. Aina jos on musta ja pinkki, niin mä käytän tätä niinku siinä välissä. Et se siinä ei oo ihan silleen aivan, joo. Oh my god, okei okay, mä niinku tuntu huomaan tän meikin niinku 160%. Mitä tää tavara on? Noituutta! Okei, okay, mua vähän pelottaa. Oh my god. Oh my god. Mä en ikinä käytä pinkkiä, oh my god. Molemmat kulmakarvat on ihan erinäköiset. No ei paha, ei paha. Mut siis tää on oikeesti niinku, siis tää näkyy, että tää on niinku paljon lyhyempi. Joo, mut siis niin on mun kulmakarvat aina havunki. Mut siis tsekkaa tää. Tästä ei kuule tulis tää paha. Tää näyttää kohta suut. Niin. Mä oon oikeesti kyllä peittästäni. Mutta mä en osaa oikeesti tehdä tällasia meikkejä. Mulla on hirveen himo tuoda vähän pinkkiä tänne muston päälle. Onks sä ihan virheteos? Ei välttämättä. Ihan silleen smadisti vähän blendaa sitä kolmas kolme. Ei täältä lähde nyt vielä pyöreäks tää mun silmämeikki. Ei kyllä saa tuossa blendaa. Aika hyvän näköinen. Itse on ihana värinen. Tää on kyllä ihan siis super ihana värinen. Mut siis mä tiedän jotenkin, mulla on niinku nyt sinä olo. Niin. Tää niinku näyttää sulta. Mun me karkulle tehdään tosissaan me oikeet. Mä oikein hiljaa tän just tätä. Mä olen silleen, että saatana pitää olla paras. No niin. Tai kun kerran yrittää, niin pitää yrittää sitten kunnolla. Fakta. Aika epätoivoiselta kyllä vaikuttaa tämä yritys, mutta me yritän kuitenkin. Yleensä ihmiset aina kysyy sitä videoa, että voisiks ottaa lävistykset pois. Niin, Tässä se nyt on! Oh my god! Kattokaa, miten mä sain niin tekemään. Sulla tulee paremmin näköinen tästä silmämäkistä kuin minulla ikinä. En usko. Onko ne kaikki pois? Apua, miltä näytit? Ihan outoa. Me yleensä ilman lävistyksiä niin pelkästään silloin, kun me menossa töihin, niin tai siis jonnekin kouluun. Siis jos joku ei tiennyt, niin mullahan on ollut aika paljon lävistyksiä kyllä iän myötä. Et mulla on ollut siis kaksi kuulikorua, mulla on kielikorson edelleen, mulla on ollut smiley ja kulmakoru. Aika monella käypi silleen, että kun ikkää tulee, ne kasvaa tavallaan ulos niistä jollain joo, tavalla. Joo, ja sitten niin kuin, mulla tuli sellainen olo, että ne ei enää sovi mun nykyiseen tyyliin. Joo. Niin kuin, ne oli kivoja ja mä olin aika varma, että mä tuun pitää lävistykset kauan, ihan pidempi lävistyksiä kauan. Olit se semmonen niin kuin synkemmän tyylinen sitten vai? Tai joku rohki tai jotenkin. No mulla nyt oli sellainen ihan oma tyylini. Mulla oli lävistyksessä, mulla oli sellainen valkoinen kottotukka. Siis mun mielestä niin ulkonäkö on niin oikeesti niin kuin leikkimistä vaan niin kuin kaikella. Tää on oikeesti tosi hyvä näkökulma. Tää on niin kuin ihan oikeesti ihan sikaa ovulta. Mutta toi näyttää sika hyvältä sun iholla toi meikki voi. No pakko, se on pakko sanoa. Joo on siis kyllä tää on niinku aivan paljon paremmin näköinen kuin minun meikki voi teet yleensä. Sun on näin pakko käydä ostaa ST Laura. Toi on muuten kallis meikki voi. No just näin seuraavana kysy paljon maksulla on 70 tuupi. Toivottavasti 50. Me on yleensä tämmönen budjettimummo, että me yritän säästää kaikessa. Oh my god, budjettimummo! Jos mä menen sun kanavalla täydestä, sun koottikaverina, mä rupeen kiljumaan. Voitko kootilla olla valeet hiukset? Voi, helpostikin. Hyvä, kun mä oon oikeesti, mä kuulostan sieltä, että mä oon tosi ignorant. Kauheeta. Kootessa ei ole, niinku koottityylissä ei ole mitään rajoja periaatteessa. Mitä sillä olet silmiä ollut? Tämän. Siis mähän käytän tätä niin mun silmien alla. Koska mä rakastan näitä silmäalusta oikein niin mega valkoiset. Mä oon pakko ehkä itse kevastamassa tuota esilaudellisessa todissa, niin on kyllä niin semmonen jotenkin tosi tasainen tuo meikin pohja. Niin se on oikeesti todella hyvä. Tää oli silmän alla. Sulla on musta laineri siellä. Ihanaa. Tää on kajaali. Hyvä. Mä siis tykkään mun lainereista. Aika hyvä. Pitäis mä nyt näyttää kootilta? Musta tuntuu, että mun asenne ei oo kootti. Mulla on sellainen olet kootit vähän sellaisia pelottavia.
Onks me pelottava? No niin, no kun sä et oo pelottava. Tää on nyt stereotypiaa. Niin kun 110 prosenttia täyttää tää stereotypiaa. Mutta ehkä se on varmaan monilla silleen just, että jos kukoutti näyttää kuitenkin monesti vähän semmoselta synkältä ja pelottavalta, niin sitten ihmiset voi mieltää, että ne on niinku luonteeltaan kans semmosia sellaisia kuin miltä ne näyttää. Kyllä. Minulla ainakin itsellä niinku just tyyli on semmonen itseilmaisun muoto ennemminkin kuin mikään semmonen, minkä taakse haluat mitenkään piiloutua tai mitään vastaavaa. Siis kyllä, sama vika. Kyllä niinku omasta mielestä niinku toimintaan ihan hyvän näköistä meikkiä tässä. Mm. Ei ollenkaan huono. Tai niinku kaikkea muuta kuin mun näköinen meikki, jotka niinku... You know what I mean. Siis oikeesti mua stressaa täällä sisänurhaa tekee ihan niinku tajuttoman paljon. Tässä niinku oikein sellanen sisäinen niinku helvetti pyörii mun sisällä. Koska mun tiedä, että tää tulee vaan niinku menemään pilalle. On hirvee naama. Älä nyt. Kohta näyttää multa. Näyttäisinkin. Mä en tiedä millä pyhällä tuotteella mun pitäis mennä tänne mun sisänurkkaan, että tää niinku tapahtuis. Kun tää jotenkin nyt niinku ei tapahdu ollenkaan. Omakaan mun ei tarvitse tekstä kontouraa. Mm. Minkä takia sä et muuten kontoora? No kun ei ole sitä väriä löytynyt. Mutta kontoora sitten muuten, jos se on oikein väri? Varmasti joo, kyllä me siis tykkäisin niinku poskia esimerkiksi korostaa, jos olisi niinku joku semmoinen kunnollinen sävy, mutta kun ne on aina, niin, aina jotenkin liian lämpimiä. Niin kuin tätäkin, jos me rupesin laittaa minun normimeikkiin, niin se näyttäisi semmoiselta liian lämpimältä. Se olisi hyvä sävy, olisi semmoinen niinku tumman harmaan ruskea, tiedät varmaan, semmoinen kylmä. Joo. Entäs mukautilta? Okei, no sitten mission accomplished. Ja niinku tää on niinku no offense, mutta on todella outoa mulle. Mut musta tuntuu, että me molemmat nyt tiedetään se kyllä, kun me lähdettiin tähän pelleilyyn. Joo. Toisaalta ihan mukavaa kokeilla jotain, mitä ei ole tehnyt aikaisemmin. Mun tavoite on näyttää sun ihailta goottiystävällä. Ihan hyvä tavoite. Mikä on sun goottinimi? Goottinimimerkki. Yleensä on aina jotakin sellaisia Raven Queen of Darkness, Satan of Hell 666. No, musta tuntuu, että sun pitää niinku nimetä mut. Mm. Koska mä oon vähän niinku, niinku drag queenilla ja niinku niitten niinku drag mama. Mm. Niin musta tuntuu, että sä oot mun niinku goat mama. Ooo. Oh. Mut siis just on, eikö sä oot ihan oma työlainsa? No periaatteessa joo, että ne käyttää semmosia vähän söpömpiä vaatteita yleensä. Tai niinku kun goottiudessahan on eri niinku haaroja, niinku romanttinen gootti, sit cyber. Sit on niinku viktoriaaninen, steampunk. Onks viktoriaaninen enemmän sellainen niinku sellainen niin kuin vampyyrimäinen. No joo, tai just semmoinen, että käyttää semmoisia oikein dramaattisia, tiedätkö, semmoisia vähän vanhanaikaisia, semmoisia pitsivaatteita ja semmoisia. Okei. Okay. Se dramaattisuus on aika varmaan tietysti aika monessakin tyyli haarassa se juttu, mutta siitä tulee vaan mieleen just semmoinen niin oikein vanhan ajan kaunis. Kurvikas vartalo. Jos vaikka mä silleen, niin mä niin jonkun verran just katselen joitain, jotka niin kuin joita ihmisiä seuraa, joilla on koottityyli, niin mun mielestä on jännä silleen, koska en mä oikeesti koottiudesta tiedä yhtään mitään. Mm. Niin loppujen lopuksi en mä oon niinku perehtynyt. Ja niin ja sekin ehkä, että harva tietää just sitä, että on niinku olemassa eri haaroja, että ei oo vaan niinku se yksi. Että on vaan, että oot gootti tai sitten, että oo vaan, että on niinku just noita. Mut sanoista nyt sen perusteella, mitä me ollaan puhuttu, niin ootko mä silleen niinku tiedoton vai silleen ok-tiedollinen? No jos osasit sanoa, että mä oon cyber, niin se on jo aika hyvin. Noin niinku pelkästään, tai siis silleen niinku tietämättä osasit sanoa, että mä oon niinku cyber-tyylinen gootti. Aika hyvin. Eli toisin sanoen mä en oo ihan ignorant. No net. Ihanaa. Onks mä sun approved? Aika hyvää näköistä on kyllä nuo ripsit. Elmas on käyttänyt. No joo. Vitsi kun itekin löytäis jostakin silleen semmoseja kukkaroista välisiä just tuuleita ripsiä. Tee kukkaromummo. No, niin. Use code Henry. Hyvä kun me ollaan oikeesti niinku, siis niinku tuhottu tää pöytä. Auttaiskohan se jos me laittaisin tätä lip injectionia, et saisinko me sille isommat kulut? Koele. Epäännäkin on. Ai niin, sulla olisi testivirat, mä oon laittanut sen. Niin. Mähän niinku katsoin, että kun nappasit sen niinku mun meikin, kun mä nappasin mieltä, että hetki. Onks se ollutkin tätä? On, on. Onko tämä muuta hyvää? Koska mun huulet ei ole vielä tarpeeksi iso. Mitä äilejä? On sehän ok. Mielestäni tämä tuntuu, että oikeastaan vaan niinku tekee niistä semmoset punaiset. No, mutta siihenhän se vähän perustuu. Jos olet kevyesti allerginen niin siellä tavalla oli, niin sitähän se on paremmin. Totta. Onko nämä ripsit hyvät? Mä sanoin, että nämä on dramaattiset. Wow. Musta tuntuu, että nämä on aika gootti approved nämä ripsit, niin kuin ihan for real though. No oikeesti ihan sikana näköistä. Niin mikä toi oli tuo merkki? Siis tää on Nypamussumin Proton Lead. Tää niinku tekee mun niinku olon tietysti niinku kotosaks tää highlighteri. Mulla tulee sellainen olo, että mä oonkin omassa naamassani. Tai sun mielestä nyt tripsori joskin pitää laittaa ennen näitä. Joo, suositeltavaa on tämä. Fuck. Mä oonkin tämmönen vähän nurinkurinen ihminen näköjään näissä mun meikkiteknikossa. Oh my god, herra Juona, nyt meni aika paljon. Extra. Mä oon tää extra shiny gootti. Sit huulet! Saaks ne olla isot? Saa olla. Ensimmäinen kysymys, saako huulet olla isot? Vaikea varmaan ehkä pienennellä. Kun mustaa, jossa on pinkkiä sisällä, eikä tää oo sun silmä tule. Oh. Oh my god, mä en kuule tätä isoa.
Wow. Se niinku living, että näyttää isolta, mutta jotenkin niinku näyttää aika liian isolta. Siis lisäsin huulet, laitoin hiukset. Onks mennyt kohti? Puuttuu vielä timantit. Siis millä se on näissä kiinni? Timantit? Tää on mulle sellainen, minkä mä haluan tietää. Lipsiliima. No toi lipsiliima kyllä pitää joku tauti aivan kaiken naamassa. Joo. Oma kai pitäis mun kuitenkin laittaa jotain. Mä sanoin, että mä voisin laittaa pienempiä timantteja aikaisemmin, mutta mä nyt olen kauhistumassa, että mä haluan nyt mennä vaan all out näiden timantteenkin kanssa. Täysillä päätyy. Kyllä. Siis mähän olen ollut timanttikuin ennen itse. Mä olen aina timantteja otsaan joskus. Oikein. Joskus joo, mulla oli joskus ihan jäätävät kasat aina timantteja otsassa. Siisti. Koska ne oli mun mielestä vaan mageet. En mä niinku, ei sillä ollut mitään muuta niinku taka-ajatusta, kun ne oli vaan mun mielestä siistei. Tää oli korkein, ja sitten eikö se yks tuohan kulmien väliin? Joo, se tulee niinku silleen. Me ollaan hyvä, kun me ollaan itsellä ennen ollut noin mikrodermalit tuossa otsassa, niin me aina niistä otan sen niinku tavallaan paikaa, että niin me haluu laittaa tinsiä. Ja sun täytyy laittaa vielä 6 litraa settingspreitä. Haa, totta. Mitä helvettiä? Oikeesti laitat sen näin paljon settingspreitä? Laitan enemmänkin, laitan myös pari kerrosta. Mitä hittoo? Pistä silmät silleen pingotettuna. Mitä ihmettä? Oikeesti näin paljon? Ei oo, siis nahmin saa märkä settingspreitä, kun sä tiedät, että sä oot ekstra. Käsittämätöntä. Mäkin laitan nyt vähän tähän, koska mä oon käyttänyt niin paljon puutereita. Mut laitan oikeesti vaan vähän. Mutta! Oletko me valmiita? Mä luulin, että tämä fakta asia ei tule koskaan eteen kuin valmius. Joo, todennäköisesti aina löytyisi jotakin, mitä voisi vähän iksata. Siihen vähän laittaa vielä. Siis oh my god, mä näytän niin hassulta. Mä en kestä, kun sä näytät niin nätiltä. Mie näytän niin nätti. Siis mie näytän ouvolta. Sä oot nätti. Niin siekin. Kauneusihanteet. Niin. Ne on oikeesti hassu asia mun mielestä, koska silleen, että se mitä sä näet mun kasvoilla on sun mielestä todella kaunista. Niin. Tiedät, mä imortelin juuri itseäni täysin 160. Mutta sit taas se mitä mä näen sun kasvoilla on mun mielestä todella nättiä. Joo, ja sit kun mä katon peiliin, niin mulla on vaan semmonen olo, että ei tavallaan niinku mie näe niinku itteeni yhtään niinku niin. Millään tavalla. Mun mielestä tää meikki on tosi kaunis. Se on niinku kaunistava meikki oikein. Tuo mun mielestä niinku koti voi sanoa silleen, että sä näet ilkeältä. Ja mun niinku tuntisin, että se olisi niinku jonkunnäköinen niinku kohteliaisuus. Ja jos joku sanoo, että me näytän ouvolta, niin mä aina, että noo. Tänkki. Joo, tiedätkö, mulla on vähän sama, koska jos joku sanoo mulle silleen, että sä et näytä nyt niin kuin kauniilta, vaan sä näytät vähän hassulta, mä oon silleen niin oikeesti, että näytät semmonen living, koska mä itse tähtään sellaiseen vähän niin kuin not from earth kauniilta, ja sellaisen tiedätkö vähän sellaiseen niin kuin yliluonnolliseen, niin kuin sellaiseen se, ylenpalttiseen, niin se on niin kuin se, mihin mä tähtään. Niin se on mielestä outous on, niin kuin se on kans kehu. On, omalla tavallaan. Mutta tässä me nyt ollaan ready. Siinä on Suskin meikki ja tästä on minun meikki. Me ollaan nyt niinku switched up. Mä olen kootti, hän on beauty guru. Mä keskityn sinne, mulla on niin hassu katsoa, kun sä oot jotenkin tosi kaunis tällä hetkellä. Niin mulla on jotenkin hassu katsoa, kun mä oon tottunut, että sä näytät niinku tältä. Millä niin, mä näytän? Niin. Tää on hankala selittää, mutta oikeesti jos teillä on kavereita, jotka niinku tekee on kootteja tai erityylisiä, mutta vaihtakaa joskus tyylejä. Ihan vaan. No, että niinku, on hauskaa. Kyllä. Näkee niinku vähän, että minkälainen voi olla, jos kokisimme matcheja. Niinpä. Ja mulla oli ihan kivaa meikata, vaikka me ollaan oikeesti oltu tosi niin kuin hiljaa ja välillä niin kuin oikeesti oikein keskitytty siihen, niin kuin laitetaan naamaan tavaraa. Me haluttiin olla hyvän näköisiä tässä, mitä me tehtiin. No totta kai, ja mahdollisimman hyvä lopputulos. Jos sulla olisi niin kuin näin mun rastalisäkkeet tässä, niin se näyttäisit ihan milta. Eli tää on sun mielestä niin kuin hyvin toimitettu look. Siis todellakin. Ihan niin kuin täydestä menisit. Siinä kuulitti vaan kolotti. Ja mutta oikeesti se on ollut ihan sikakiva kokeilla uutta ja erilaista. Mut hei, jos te tykkäsitte tästä videosta, niin mä suosittelen käymään kurkkaamassa vielä Paha lapsen kanavan, koska me siellä vastataan ihan kommentteihin. Viinin kerran. Nimenomaan. Näissä meikeissä. Koska miss me ruvettais pesemään pois näitä, koska näin se on kolminkertaisesti hauskempaa. Mutta Suskin kaikki linkit on tuossa alhaalla. Mä tietysti haluan jättää sinne, niin voitte käydä ventuuraamassa Suskin gotimaailmaa ja elämään näin yleisesti ottaenkin. Suskilla on aika paljon aihevideoita ja on sulla muutamia mikkivideoita siellä. Yksi. Ainakin. Aina. Mutta sieltä löytyy Suskin. Ihan, oli ihan siis superkiva saada sut mun kanavalle pyörähtämään. Kiitos. Mä oon niin kuin haaveillut tästä tilanteesta pitkään. Mun on pakko kertoa. Mä oon seurannut Suskia silloin, kun mä en ole vielä tubetta, niin mä oon katsellut Suskin videoita silleen satunnaisesti. Mä en silloin vielä tiennyt, että YouTubessa voi tilata ihmisiä. Mä oon niin kuin tajunnut sen aika myöhään. Pitkään. Kyllä. Okay. Ja mä oon niin kuin aina välillä kattonut silleen, että niin kuin mun mielestä koottityyli on niin kuin kiehtova tyyli. Mä en tiedä paljon koottityylistä, mutta mä välillä niin kuin katselen kuvia ja tällaisia niin kuin kootteista. Joo, niin tosi useasti niin kuin inspiraatio ihan tosi erilaisillakin kuulosta, että ei ole pelkästään tietysti, että mä katson jotain kauniita Instagram-tyttösiä ja on silleen, että haluan näyttää täältä. Mä saan tosi usein niin kuin inspiraatio on skifi-leffoista ja kaikista tällaisista. Mahtavaa, mutta hei, tältä osin tämä video alkaisi nyt olemaan tässä. Kannattaa suunnata Suskin
kanavalle, siellä on meidän toinen video. Tämän videon osalta tää olisi nyt tässä. Toivottavasti nähdään jonkun mun videon parissa. Jos tykkäsit tästä videosta ja haluat nähdä ehkä tällaista pyöräilystöpalvelua useamminkin, painat tuossa alhaalla tilaa ja klikkaa siitä vierestä myös sitä kellonkuvaa, niin sä voit olla ensimmäinen ihminen, joka katsoo esimerkiksi tällaisen videon. Ja tietysti jos sä tykkää tästä videosta, niin pistä peukkuun, koska hei, me nähtiin vaivaa. Tällä erää tästä, joten...